Kun olin pieni, minä kävin yhdenä päivänä kadulla. Olin iloinen lapsi ja säntäilin siellä täällä, jopa välillä kaupoissa. Joskus olin eksynyt. Minulla oli myös kaunis lempipiponi joka kehto päälläni. Mutta yhdenä huonoisena päivänä olin kävelemässä katua pitkin kunnes edessäni oli sininen lappu. Minä luin sen. Siinä luki: minä olisin kovaa. Minä pelotti, mutta tajusin, että se ei ollut totta. Otin lappusen, ettei kukaan muu sitä. Heitin sen pois ja jatkoin päivääni rauhallisesti. Mutta tänä päivänä minulla on joka päivä kylmä. Olen kodita. Olen kokonaan kuitenkin viesti. Ai, anteeksi, rouva Lokki. Ei se haittaa. Tois olla vahvaisempi. Olen 16, en täysin öistä. Olen muuttanut täysin täysin. En tiedä minä. Näen sinisen. Tuon tautia tuolta.